tiensä selvittää. Vaara Koivistomme, Forrest Brooks ja Adler vastaan Jackson Aaltomme. Sarcevic lähtee ajamaan korille, löytää hyvällä syötöllä Frank Championin ja Champion nautiskelee tuosta Jalen Jacksonin syötöstä. Hänet pysäyttää Vaara. Tahvanainen saa pelattua ulos Forrestilla. Forrestilla vastassa nyt Koivisto. Brooks on kuitenkin valmiina apuasemassa, mutta aivan väärällä puolella. Ja sieltä rokottaa Frank Champion hienon liikkeen päätteeksi. Toisen onnistumisen Korihaille. 0-4 startti vierasjoukkueelle. Brooks 3. Ja Jalen Brooks 0/6 viimeksi täällä Salossa. Ja mä puolestaan 0/3. Kun Adler riistää ja Adler kotijoukkueen hyväksi. Kun Jackson. Champion. Ja Frank Champion. Suokasemme päätyrajaa syöttämään. Pelaa Forrestille. Forrest virittää saman tien. Me ei onnistu Forrest ja Champion näkee, että siellä Laihonen rullaa jo toisessa päässä ylhäisessä yksinäisyydessä. Ja Mika Laihoselta aika oukidouki. Champion nämä korvasi Popi Pladynyksen ja osoittautui kyllä todella kovan luokan hankinnaksi, kun sieltä Mikko Koivisto. Suokas. Saa pallon takaisin Lindbergiltä. Suokas. Vastassa Laihonen ja Suokkalta taitava viimeistely Laihosta vastaan. Jacksonille jo 4. levypallo. Nyt Brooks riistää tuon Gorakin syötön ja Brooks donkkaa. 7 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä Champion. Vaara pitää hänet toissa korin läheisyydestä. Jackson 3. Jacksonin 3 tipahtaa suoraan Sarcevicin syliin ja Sarcevic, jos joku kyllä peliä osaa lukea. Suoraan ilmasta pallot pussiin. Sarcevicin avauskori. Ero 3. Lindberg, Adler. Lindberg. Tuleeko 3. onnistuminen? No kyllä tulee. Sebastian Lindberg. Ei kykene kuitenkaan tuota punapaitojen käsimerta vastaan palloa koriin viimeistelemään. Suokasemme pelaa Adlerille ja Adler herkuttelee tuosta. Adler 3. ja Samu Adler. Tapahtumaamme tiistai-iltaan täällä Salossa käynnissä. Kun Forrest Koivistolle. Koivisto 3. ja Mikko Koivisto saman tien ensimmäisestä hyökkäyksestä. Tahvanainen takaisin Sarcevicille. Sarcevic hyvä syöttö siellä Tahvanaiselle ja loistava. Jackson 3 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Jackson Aallolle. Aallon 3 pisteen heitto. Ja siellä se on. Mikael Aalto. Oniema. Vastaan Goraki. Oniema pääsee korille ja mä runttaa sieltä pallon koriin. Ero säilyy 3. Jackson. 3. ja Jalen Jackson 3. kori ja virhe päälle. Reilu 2 minuuttia jäljellä 30. Suokas. Pelaa Vaaralle ja Vaaraa täräyttää Suokkaa syötöstä pallon suoraan ilmasta koriin. 10 sekuntia hyökkäyskellossa aikaa, kun siinä tökkää Suokas pallon tuonne takakentälle ja tämän jälkeen Harris onnistuu. Adler. Oma ratkaisu Samu Adler. Vilppaalleen uusi yritys. Koiviston 3. Ja Mikko Koivisto. Korihait hakee edelleen avauskoriaan. Tähän päätös 4. Champion. Me pyöriimme, saa heiton. Ei onnistu, mutta Mikael Aalto. 1 menetys lisää Korihaille. Adler. Suokas. Brooks. Halajaa tällä kertaa lähemmäs koria ja sieltä tulosta syntyy. Miettii mitä tehdään, kunnes Oniema hänet torjuu. Ja nyt polttelee pallo. Ja jälleen menetys Korihaille. Brooks. Koivisto. Lähtee siinä melkoiseen heittoon. Suokas. 2 pisteen heitto Suokkaalta ja Teemu Suokas onnistuu. Sarcevic. Ja Bojan Sarcevicilta tärkeä onnistuminen.
Adler. 3 pisteen heitto Samu Adlerilta ja Samu Adler! Melkoinen suoritus Adlerilta, joka kuittaa tuo Sarsevicin hetki sitten tulleen onnistumisen toisessa päässä. Kasvattaa Vilpasjohdon jälleen 10, nyt hyvä syöttö. Nyt erinomainen syöttö Korakilta. Adler. Kulmaan Suokkaalle, Suokas, Koivisto, kapteeni Koivisto 3 ja Mikko Koivisto! Viimeinen minuutti käynnissä, Sarcevic, champion 3. Ja Frank Champion, ikkuna kautta pallo koriin. Valtava pettymys tämä on, luonnollisesti Korihaille. Oltiin niin lähellä, mutta niin kaukana. Kun Jackson torjutaan, siinä vielä Sarcevic ja Jackson torjutaan molemmat ja näin summeri soi.